Kevään poikkeustilanne vei valitettavasti myös ravikilpailutoiminnan tauolle. Nyt kilpailutoimintaa on päästy jälleen käynnistämään ja kesän suurkilpailukausi on avattu hyvin. Vastassa on kuitenkin vielä se meidän koko suomalaisen raviurheilun kruunun jalokivi, eli kuninkuusravit. Nämä juostaan tänä vuonna Seinäjoella elokuun alussa. Tällä kertaa valitettavasti ilman yleisöä, mutta yleisön kanssa jälleen ensi vuonna. Kyllähän tämä Suomen hevonen on hienoin rotu maailmassa. On todella ihana ja hieno asia, että kuninkuusravit ajetaan